Joo, tosiaan kun nähtiin viimeksi, sulla oli ilmestynyt ensimmäinen soololevy, missä vaiheessa on nyt toinen? No tässä tosiaan tää viikko nyt meni tuolla Tampereella, missä on tätä studiota nyt, albumia nyt toista levyä nyt ollut tekemässä ja vähän niinku viimeistelyvaiheessa kai tässä mennään ja vähän niinku valitaan näitä biisejä, mitkä sitten päätyvät levylle. Eli vielä on vähän auki, että koska levy ilmestyy. Se on vielä auki, mutta tänä vuonna kuitenkin. Siitä on puhuttu, että tänä vuonna se tulee. Mutta niin useasti aina puhutaan ja sitten lopputulos onkin, että ei me sitten saatukaan sitä vielä tälle vuodelle. Ja ensi vaan saat uudestaan tässä samassa tilanteessa. No toivotaan, että näin ei käy. Kyllä tässä semmoinen ihan hyvä pore on nyt ympärillä, että eiköhän se levy nyt saada valmiiksi. Joku aika sitten tuli semmoinen kappale kuin Titanic. Mietin, en ole itse asiassa kyseistä kappaletta kuullut. Ajattelin, että teetkö tämmöisen Väli Frederikin? Vai mikä oli homman nimi? Väli Frederik. Kai se jotain semmoista voisi olla. Miksikö hän? Ihan vaan ärsyttääkseni ihmisiä vai? En mä tiedä, siis Titanic, mitä mä sitä sanoisin. Halusin vaan tehdä semmoisen vähän positiivisemman kappaleen tämmöistä erosta ja yritin vaan miettiä, että mahdollisimman pienen ja mahdollisimman ison asian, että miten ne saadaan sitten yhteen riviin. Ja siinä sitten oli, että kenellä on korkki, kun Titanic uppoaa. Löytyykö tämä kyseinen kappale myös tulevalta levyltä vai? Kyllä löytyy. Mutta nyt on sitäkin uudempi kappale tullut, Kuuluuko, kuuntelen. Kerro vielä tuosta tulevasta levystä sen verran, että mennäänkö samoilla raiteilla, kun mentiin ensimmäisessä levyssä, vai onko se kuinka paljon uudistunut? Ainakin tämä äsken tuossa kuuntelin tuota Kuuluuko kuuntelen kappaletta, niin kyllä tässä ihan selkeitä uusiakin soundeja on ensimmäisen levyyn verrattuna. No on siinä ihan selkeitäkin uusia soundeja, että se mitä eka levy saattoi olla ehkä tämmöinen vähän, no ehkä semmoinen sunnuntailevy, niin sanotaan, että tämä on tämmöinen perjantailevy.